Miten pääsit David Hasselhoffiin kiinni? Kiinni pääsin David Hasselhoffiin. Hirveän vaikea kertoa siitäkään sen tarkempia. Minulle jälkeenpäin kerrottiin, että olin siellä konsertissa ollut ja könynnyt ja pyrkinyt aktiivisesti lavaa kohti, missä David Hasselhoff oli laulamassa ja pyytänyt päästä mukaan tähän hirveän lahjakkaaseen biisiin mukaan. I've been looking for freedom ja siinä on sitten hypätty selkään ja hirveän vaikea kertoa siitä sen enempää. Seuraavaa muistikuvaan, kun David Hasselhoffin asianajaja otti yhteyttä. Ja se oli hirveän mukava puhelu. Mukava asianajaja, siitä rapsahti toinen syyte. Siitä ei sen enempää. Ja lemmenpiste, ai että, vaaleanpunaisia sydänilmapalloja. Ja tuonne minä menen seuraavaksi. Kuka sillä lempii minua? Michael Monroe vai Jari Sillanpää? Kuningas Jari Sillanpää. Onko hän siellä? Onko kuninkaita? Onko kuninkaallisia rikkaita miehiä? On. Ai että tykkään, minä menen sinne seuraavaksi. Korkkaamme champagnen. Ehkä siellä on poreamme ja poreita. Poreilemme kaikki kylpyyn. Menen koskaan kylpyyn tämän jälkeen. Menemme. Alasti, porukalla. Kyllä. Selvä, se on sovittu. Leena, me olemme siinä on riskinsä kyllä. En tahtoisi sinullekaan tätä suurta ongelmaa missään vaiheessa. Ethän sitten nosta syytettä minua vastaan. En. Tämä on sovittu. Kyllä. Täällä on paljon nyt todistajia paikalla. Kyllä. Hyvä. Me ollaan hoidettu, Leena, sulle tänne 3 miestä takahuoneeseen. Ne ovat eri ammattiryhmistä. Hieno palvelu. Hirveän takahuoneen palvelu. On champagnea, on miehiä. Ja en pyytänyt. Hyvä tarjoilu. Nyt sun tehtävä on tehdä analyysi. Eli saamme lavalle toimitusjohtajan, rallimiehen ja Lapin miehen. Yes. Tervetuloa. Tervetuloa. Eli toimitusjohtaja menee sinne omalle oikealle. Rallimies menee siihen väliin ja sitten täällä tulee aito Lapin mies. Ja Leena, nyt tässä meillä on... Nunnuka! Hirveästi hirveen liha. Hirveän liha. Niin. Joo, Leena, hieno. oikealla meillä on raha, On keskellä meillä on nopea mies ja täällä meillä on sitten Lapin kulta ja arvot. Lappi. Tee analyysi. Analyysi. Sulla on jonkinnäköisiä koruja siinä rintamuksella. Onko ne aitoja? Jalokiviä? Mitä? On. En ymmärrä. Oskari, hän ei puhu suomea. Hän on Saamesta. Ai, hän on Saamesta. Ja minä puhun saamea hieman. Esimerkiksi humalassa puhun kaikkia kieliä, monilla kielillä. Hirveän ihanaa. Seuraava. Rallimies. Olen playboy, liukas playboy, mutta kopuustaltu en. Onko sulla auto tulipunainen? Onko sulla tiukat nahkaistuimet? Joo, mutta mä en tartu sun koukkuus. Sulla on rikkinäinen lippis, tiesitkö sen? Ja. Onks hän jonkinnäköinen niinku formulatähti? On. Ja Kimi Räikkönen. Kimi Räikkösen kanssa kerran oltiin kylvyssä. Siinä oli myös Hodorkovski ja prinssi Alvad bin Talal. Dubaissa oltiin. Kullatut hanat oli. Ja poreammeissa kaikki. Kimi Räikkönen myös. Hän on hirveän kiva. Osaa monia kieliä hänkin. Sitten oli kuka? Rahamies, toimitusjohtaja. Kuinka paljon sulla on rahaa? Missä sun palkkatodistus on? Rahaa on riittävästi. Tää kelpaa. Valitsen rahamiehen. Hän valitsee rahamiehen. Ja. Kiitos. Kiitos. Odottaa takahuoneessa minua siis. Takahuoneeseen miehet, olkaa hyvä. Rahamies voi korkata sen champagnepullon valmiiksi ja kaada paljon kylpyvaahtoa poreammeeseen.